Moro! Mulla on ollut iso dilemma tässä pitkään aikaa. Meidän talopihalta poistettiin grilli katosi ja mä oon kauan etsinyt jo paikkaa mihin mennä grillaamaan. Ja oikein semmoista niinku suortosaa paikkaa ei oo löytynyt. Et noin 5 kilometrin päästä mun kotoa. Ei edes 5 kilometriä, ihan sanotaan 8 minuuttia auto. Niin mä löysin paikan, mutta se näyttää, että täällä on jo joku linnoittautunut tänne. Keskellä metsää tämmönen pieni lampi. Pienen rannalla. Täällä on jonkun grillikin. Mennään kattoo mitä tuolla oikein on. Tämmönen. Kurki lentää tuolla. En välttis menisi uimaan. Kiva hiekka tässä, ei muuta. Aika myrkyllisen väristä. Mennään kattoo mitä tuolla on. Mitä mä oon miettinyt pitkään, että mä haluaisin tehdä on etsiä joku luonnonrauhainen paikka, missä voi grillata ympäri vuoden ja mahdollisesti viettää jotain öitä. Joku rakentaa joku pieni maja tai sit ottaa riippumatta teltta, mikä tahansa, mikä sit sopiikin siihen hetkeen. Ja tehdä siitä sit aina videoja. Mut ilmeisesti tää nyt on niin, en tiedä onks tää tunnettu paikka, mut ilmeisesti kyllä tää porukkaa käy. Joo. Joku tonne hyvän pressun jättänyt. Mennäs kattoo kuin paskasta vesi. On se, siellä on vittu kaloja. Tuo, ei mihin sillä näe kameraa, mutta tossa menee. On 2-3 pikku ahvenia tuolla. Mitäköhän se onkin mahdollista se ahveni. Tämähän on kiva paikka. Ehkä joskus viettää jopa päivä. Tässä olisi niinku turvallisesti grillattu uimaa enkä. Tosiaan elääkö kaloja? Voi olla, että ehkä tossa pystyy uimaankin jopa. On kyllä hyvin vihreätä vettä. Onks tää niinku Shrekin uimaalla? Shrek's Pump. Joo. Kyllä siellä on pikkukaloja. Ellei näytä ilmata, ei ne ilmata. Jo. Jep. Sinähän mä oon kyllä miettinyt, että ei sen tarvi olla, jos mä rakennan itselleni jonkun nukkumapaikan, ei tää rannassa tarvi olla. Täällä on sen verran kaikkea rojua ja paskaa. Ei tää kukaan halua olla. Joo, lähtetään eteenpäin. Tonne päin johonkin. Päätin hetken mielijohteessa, koska mä näin tän ritillä, niin me pistetään ritille hieman. Koska jos mä rakennan joku oma grilli, niin tämä ritillä tulee isoksi hyödyksi. Aika jykevä kiva. Pistetään johonkin kato piiloon sen tänne kivien väliin, niin jos joskus saa jonkun grillin tehty, niin ois se mukava. Kyllä tänne jännä.
Ai se on siinä viilossa. Ihan viilo. Mä oon nyt kävellyt pienen matkaa tosta toiselta lammelta. Siis tää pitäisi olla toinen tässä lähellä. Tänne menee piru isoja polkuja. Mikä sitten ei sitä aina ole niin suotavaa, jos haluaa jonkun pienen rauhallisen paikan, missä voisi viettää yötään tehdä. Se, että siinä kävelee koko ajan marjattaa ja Pirjo ohi etsimässä marjoja, niin se ei ole ihanteellinen. Koska täällä kyllä on mustikoita. Ja jotakin sieniä näkynyt tuossa matkalla. Täällä se onkin. Lampi numero 2. Lätäkkö. Tää näyttäisi olevan niinku vielä paskasemmassa kunnossa. Maastosta päätön ollaan. Tää on joku crossirata. Maastopyöriä tai moottoripyöriä, mitä se jengi vetää kataa. Polut on niinku yhtä pomppua. Semmonen. Toi on varmaan tarpeeksi hyvä, että se pystyisi oikeesti uimaan. Jos siis vähän haluaa uida kaikkea lasisirujen ja muuroinaan kanssa. Mulle ei tee mieleen. Tähän voisi periaatteessa rantaa pistää muutaman kiveen ja lykästä grilli siihen. Täällä on niinku paljon vähemmän kaikkea roskaa täällä puolella. Tietty se crossirata menee tästä ihan vierestä. Täytyy vaan katsoa, että kuinka helppo tänne on kävellä. On tää niin kaatunen puit. Joo. Taas ollaan. Tänne. Mulla on yksi frendi, joka varmaan ihan mielissä, joka pääsisi tänne Kotarin kanssa päästelemään. On vähän liian pientä pomppua kuin Kotarin. Tässä kun mä nyt istun VIP-rannalla, niin varmaan semmonenkin tullut miettiä, että kun mä miettinyt, että pitäisikö tehdä enkuksi vai suomeksi niin videoi, kumpi vaan käy mulla. Kun video idea on kuitenkin olla niinku muistoi itselleni. Kun ei mulla oikein oo mitään niinku hirveästi kuvia tai mitään muutakaan sosiaalista mediaa niinku menneistä vuosista, niin mä miettinyt, että olisi kiva tehdä tämmöstä niinku niin sanottua vähän niinku muistoi itselleen. Voi 5-10 vuoden päästä katsella, että millaista meininki oli
kummosia reissulla on ollut ja mitä on tullut touhuttua. Perus arkipäivä paska, ei kiinnosta videota, niin tehdä videoa, kun se on kaikilla about sama. Käydään töissä ja tehdään ruokaa ja mennään nukkumaan. About se sitten onkin aika pitkälti. Niin. Tämmöisissä maisemissa ollaan ja ei mitään ihmeellistä. Ei ehkä Kanadaa voita. Ainakaan tää veden väri. Tää niinku tuntuu hyvältä tää paikka. Mä en tiedä kuinka korkealta vesi nousee tästä talven jälkeen. Ja tässä on aikamäki. Kun aurinko paistaa tähän, niin tähän olisi kiva tehdä joku pieni rilli. Mä en usko, että se on mahdollista ilman, että tästä kaivaa jonkun tasanteen. Enkä halua pilatakin täällä koiraa. Tassujakin ihan niin kenenkään uimapaikkaa halua pilata siellä. Tos me oltiin tuolla aikaisemmin. Siellä oli niitä kiviä. Niin se vois melkein olla parempi paikka niinku grillaamisella. Jos ei, niin sitten tiedä. Sinne ekaan paikkaan mä en halua mennä. Se on jotenkin törkyinen. Täällä ei enää yhtään kaloja. Kai täällä niitäkin on. Noit, mitä noi on? Vesikirppuja ihan pirosti. Vesimittari, mitä noi on? Noiko riehuu tuossa veden päällä? Näkyy koko lampi ihan täynnä nyt. Joo. Mä meinaan kiertää vielä tuolta oikealta puolelta katsoa. Et jos sieltä toinen, että jos sieltä raivaisi vähän, niin siellä voisi saada joku tasante mihin olisi grilliokset tehty, mutta siinäkin on puuta niin paljon yläpuolella, ettei se olekaan turvallista. Toi oli ainut semmonen noitten pusikoitten takaa semmonen rauhallinen paikka. Tietty siinä menee polut takaa. Mut pääasiantana onkin se, että sinne voisi tulla aina silloin tällä ja mennä vähän rilailemaan ja mennä himaan. Kun tosiaan kotipihalta viety pois grillikatos. Tai siellä on grillikatos, mutta ei oo grilliä enää. Ja se on vähän se kerrastelujen välissä on grillaaminen aika nahkeet. Ja tästä menee me ollaan niinku Turun lentokentän aika lähellä. Tosta menee niinku ihan asfaltoitu polku muutaman 100 metrin päästä. Et sinänsä tavaroiden tuominen on aika helppo. Jos tuo just jotakin grillattavaa ja syötävää ja poltettavaa, niin kun ei tos nyt jäikoisida mitään puita voi hakea. Mut joo, saa nähdä. Nyt mä näen tuolla jonkun liikkuvan tuon veden alla. Mä en tiedä, joko se on pikkukala tai sit se on semmonen... Mitä ne on? Nuttipäät sammakon poikasi. Mä luulen, että se on semmonen sammakon poikainen. Olisi kiva, jos asuisi jossain vähän syrjemmällä, niin olisi joku rauhallisempi paikka. Missäkään tehdään omaa grilliä ja sun muuta. Näin nyt mennään mitä mennään, kun asutaan Turussa. Joo, mä kiertelen ja katselen vielä vähän ennen kuin tehdään päätöksiä. Joo, mä päätin nyt pistää se siihen rantaan, missä oli niitä muutakin kiviä. Siitä ei välttämättä niin koiraa mennä suimaan, että se toinen paikka on paljon helpompi koiria. Sitten mä aloin miettimään, että saadaan ne kivet sinne, mutta siinä on vaan nyt ongelma, että tää mettä on täynnä tämmöstä, miksi näitä nyt sit sanotaan, siirtymäkiviä tai tämmösiä, mutta mä joutun kaivaa tätä sammalle alta. Ja kyllä me ne kivet saadaan, mutta kato, siellä on vähän hämääkin. No eikö tää nyt kauhean kaukaa, että saa ne tonne raivattua kaikki.
Sitten täytyy emännää kehittää joku istumapaikka niinku itsellekin. Joko puusta tai kivestä. Mitä puita ei tietysti saa kaataa, että täytyy käyttää pelkki kaatuneen ja kuolleen puita. Löysin täältä semmosen mielenkiintoisen luu. Oranssiksi maalattu. Aika iso luu. Tiedä minkä tää on. Jopa sahattu poikki. Näkyy kun on niin tarkasti mennyt poikki tossa. Jonkun luu se on. En halua tietää minkä. Mut joo, mä jatkan kivien etsimistä, niin saadaan nuotio suojattu sit niin kiville hiukan ja kenellekään mieleen pahaa sitten tehdä nokki ihan suoraan rantsuun. Eikä siinä ole mitään järkeä, kun se nuotio kannattaa siihen tehdä. Tai nuotio kivirinki, mikä onkaan. Kuitenkin kannetaan, kerätään, kunnes meillä on hyvä rinkula siellä. Mä miettisin, että se tulee tohon se Katsohan tuota nurtsia karsii. Joo, ei tuu. Joo. 1/30 kivestä haettu. Kyllä se vie hommaa. Noin täällä oli nurtsista todettu ja loput mitkä pohjalla niin palaa pois. Se on hyvä, tässä on vesi ihan vieressä. Eikä puita yläpuolella. Tää onhan tässä puita, mutta ne on aika kaukan tosta. Luulee, että ollaan aika turvasta täällä. Taitaa vielä muutamakin ainakin tänään. Tässä on vähän tämmönen tsekkaushetki vaan ja tarkistetaan, että onko tässä mahdollista täällä. Vai pitäis mä etsiä joku eri paikka. Katsotaan, että voi toimia. Ehkä joku tulee häätämään meidän ja sanoo, että täällä ei voida grillata. Kyllähän me grillataan tää. Mitä mahdollisimman piankin vielä jopa. Riippuu kaikki ihan musta kuin nopeasti ja kummoisen tahdilla mä jaksan kantaa noita kiviä tonne. Niin saatikaan, että vois tulla huomenna jo grillaamaan. Jos vaan kelit sallii. Joo. Lisäkivi. Täältähän me löytyis kaantuneen kannon alta hyvän näköisiä lohkareja. Yksi on ehkä vähän liian iso. Muut näyttää aika hyvältä. Oo sä siinä. Tuohon alta ja haukamme tuonne. Aivan järkyttävä kokoinen. Lähtisikö toi irti? Lähtee. Liian iso. Tänään vielä oi liian pieni. Muutama kivi. Pienen hetken jälkeen kun kirjoitte vähän kiviä tässä lähimaassa ja mä heitän ritille tähän ja pitäis tästä tehdä korkeampi. Voi. Toi on aika kyllä tuossa on makkara ja biffin grillaa. Tästä täytyy polttaa kaikki rasvat ja muut pois. Muuten se on varmaan hyvä. Mä tein haisman toiselle puolelle, että siellä on se peltiko. Vois laittaa tuohon ympärille vähän tuulensuojaksi. Jos meinaa tuulla pahasti. Mä käyn katsella, nyt se näyttää. Viittisikö se tuolla tähän? Joo, mä oon kaivannut täältä ympäri amperimettää pikkusen jotain kiviä. Potkinut aina ohi mennessä. Joo, se liikkuu. Joo, liikkuu, niin liikkuu. Sit voi olla, että ne vaan niin kauhean isoja.
Se mitä pinta näyttää, niin ei välttämättä tosuus. Täytyy vähän polkea, niin tietää. Täällä oli muutama isompi tukki, kun on kaatunut, niin mutta sit siitä vois kehittää itselleni jonkinnäköinen istuinalusta. Ei siellä sen ihmeellisempi tarvi olla. Ei nyt kuitenkaan ihan noin mädäntyneet puut. Esimerkki 1. Tossa noin pari pätkää yhden ympäri, niin saa hyvin tehty. Mut joo, mä aloitin kuvaamaan sit grillipaikalla siitä lätäköstä. Käveli tasan 2 minuuttia tähän seuraavaan lätäkköön. Joo, mä tiedän, että täällä on jonkun grilli. Mut mun mielestä se on huijaamista, jos käytetään grillialussa. Aika rajun näköinen. Ei tää on liian iso. Ei tämmöstä voi sinne tuoda. Ja mikä junaradan kisko täällä on? Ei me nyt saatu täällä mitään tuulen suojaa. Ei se haittaa. Mikä täällä on? No joo. Ei välttämättä. Se on ymmärrävä, että minkä takia tällä roju on pitänyt jättää tänne näin paljon. On poltettu kaikki. Eihän tää kuuma enää. Yhtä ihmettelis. Ei. Varmaan sen verran aikaa. Tän tuurehtais sitten koko mettäpalaa, kun jätetty. Terveydeksi vaan sullekin. Nyt ei oo enää sit muuta jäljellä kuin et tulee grillaamaan. Katsotaan tulla emäntä. Mä pyydän kaverin tähän grillaamaan. Katsotaan kumpi innostuu. Nopeita snörreitä. Ja himaa. Kevyen kokoinen muurahaista täällä. Kevyen kokoinen. Varmaan joku 1,60 m. Koska mä luulen, että tää on kaikki niitten pesää. No niin. Ja 3 miljoonaa murkku kengissä. Muurahaisten valtatie. No jännä miten ne kulkee. Yhtä polkua pitkin, jos menee tarpeeksi hyvään jonnekin mettään, niin näkee niinku koskemattomassa mettässä semmosia pieniä puroja täynnä muurahaisia. Jep.
Mut joo, eiköhän se tarkoita vaan sitä, että sit vaan grillaamaan sinne pääsee. Vois ehkä kerätä jotakin puita siellä lähellä. Tai jotakin, kun tässä nyt vielä ollaan. Joo, katsotaan. Mä oon keräämässä puita vähän tohon pystyyn, että nyt voi polttaa sit. Mä aina ihmettelen, kun on tälleen mettä, että ketä vettetään tulla sahan kanssa sahaamaan, että pieni puita poikki. Mutta mitkä talolla rakentamassa. Jättäkää ne sahat kotiin. Tiedätte, jos sä viettää omistajan, niin sit varmaan joo. En usko, että täällä tarvii. Tai kuitenkin mettä täällä on tämmöstä kaatunut laho. Muurahaiskeko. Aiko ton ois päästä notski heittämään. No nythän niillä on aika lyödä uusi kotiin johonkin pystyyn. Täällä on puuta vaikka piiruus, ei tässä nyt oo mikään semmonen ongelma. Ei tässä mitään mökkiä aloita rakentaa, mut kyllä nyt notski tai pari saatais pystyy ihan helposti. Mä stäätsäsin tänne yhden puun. Aivan laho. Pistetään sinne pystyyn, niin on sit vaan ei tarvitse hakkea, kun tänne tulee seuraavaksi. Voi olla, että joku kahdella tulee mukaan grillaamaan. Mä tuon yksin. Se ei haittaa. Se ei haittaa. Lyödään tänne muitten joukkoon pystyy. Joku luulee, että me rakennamaan ajaa tänne. Pikku iglut tohon. Tähän vielä joku penkki. Penkki ehkä molempiin suuntiin. Tonne ja tonne ja sit mä luulen, että on aika hyvä. Katsotaan. Nostan tämäkin. Tämä laitetaan vaikka tähän. Peen. Hän on siinä nyt. Ja mä oon tähän nyt. Nyt kun meidän grillipaikka on valmis, niin ja puut on kerätty. Tietysti saada vielä mahdollisuus katsoa yhtä paikkaa, mihin voisi jonkun majan rakentaa. Kai se on ihan sama mihin se rakentaa, tonne mettää vaan. Mieltä semmonen paikka, missä ei niinku kulkis mettää pitkin asfalttitie. Ja tähän kuuluu toi moottoritie ääni aika hyvin. Jopa tonne mettään kuuluisi aika hyvin. Tää nyt ei oo niin rauhallinen paikka, kun toi voisi olevan. Ainakin grillaamaan päästä tänne aina kun haluaa ja helposti. Ja musta tuntuu, kun tässä on asfalttia, niin tätä ylläpidetään jopa talvellakin. Et niin. Mikä on sitten taas ihan jees. Mä se talvellakin grillaa jos haluaa. Talvella sitä ehkä kaipaa enemmän joskus. Täytyy vaan muistaa ennen talvetuloa nostaa pystyyn muutama lahopuu. Ne pysyy kuivina. Se, että niitä helpommin löytää, että jos ne on lattaillaan siellä maassa, niin onhan niitä pirun hankala sit sieltä lumea alta kaivaa ja ottaa käyttöön. Jos ne nostaa pystyyn joten puuta vastaan, niin on pirun helppo löytää ja on suurin osa kuiviikin. Kun ei ne makaa missään märässä lattiakas tai lammikossa. Se oli vinkki nelonen Ronilta. Vinkki nelonen asulta. Eli pystyyn kuolleet puut, niin niitä on yleensä helpommin polttaa. Ja ne on kuivia sisältä. Jos vaikka ulkokuori olisikin vähän märkä, niin suurin mukaan ajasta ne on sisältä kuivia. Niin. Mä luulen, että me palataan tähän videoon
seuraavan päivän tai sinä päivänä kun mä menen grillaamaan. En tiedä koska se on. Mutta ainakin tiedän, että mulla on grillipaikka. Jep, nähdään. Sitten on mennyt pari viikkoa kun mä kävin siellä grillipaikalla ja nyt teki mieli grillata. Joten mä päätin, että tänään mä menen sinne. Mä reilullisesti lämpöä. Ja muutenkin työt ja kesä on melkein ohi, niin pakko sitä nyt käydä ainakin testaamassa kerran vielä. Ei niin kerran kuin ensimmäisen kerran. Katsotaan onko se siellä paikalla enää. Joku potkinut se rikki tai muuta. Kohta nähdään. Mä kävin K-Marketissa ostamassa pikkupaketin lihasta varten, että mennään ihan testimielessä. Saadaan me tuli pystytetty sinne. Siinä on vettä ihan vieressä, niin ei tarvi ressata sen puolella ja sit sieltä syttyisi mikään nuotio tai tulipalo tai mitä muutakaan. Mulla on mun söpöpikkikassi. Tänne mennään. Ne motocrossirataa. Jos mä muistan vielä. Missä ne mentiin? Mä luulen muistamani. Mä tulin vielä samaa mettäpolkua pitkin. Mä en oo ihan varma mistä mä kävelin. Katsotaan. Mä yritin piilottaa ritilänkin, mutta se nähdään. Olis tarpeeksi hyvät piilot. Oi! Ei oo kivi enää tallella. Oi perse. No äkkähän ne tässä kerää. Meillä on yksi ongelma. Ritilä oli tässä puuskiin. Mut ei oo enää. Jos ei saattaisi jossain lähimaastossa, niin en tiedä mitä tehdään. Joo, eiköhän me tää keksää. Tässä on nyt meidän grillausalusta, kun joku äitikspoika on heittänyt mun ritilän varmasti tuonne veteen, kun haluaa. Mut ei se auta, kerätään vähän kiviä tähän ja aletaan grillaa. Nyt se tarvii olla paljon pienempi, kun ei tää ritilänä mahdottaa. Nyt mä luulen, että meillä alkaa olla tarpeeksi. Siis mä laitetaan tonne alle tähän noski. Tos grillataan pihviin. Luolamies styliin. Jos ei, sit grillataan päästä joudutaan. Mä luulen, että tässä on meidän puut, kaikki mitä me tarvitaan. Sytykkeet. Tossa oli jotain kaarnaa, mutta tänään tarvitaan.
Mä luulen, että siinä meidän tarpeeksi sytylikin. Mä voin näyttää mitä meillä on täällä. Pikkutikuista vähän isompaa. Jos joku väittää, että jotenkin skämmätty sytytys, että siellä käytti paperia, niin ne valehtelee. Kaikki ne valehtelee. Nyt vaan pieni notski päällä ja odotetaan. Tuo voi laittaa tohon jo valmiin lämpöimään. Tiedätkö, siinä on mahdollisesti halkea se kivi tosta. Se on kosteut sisään. Toivotaan, että niin ei tapahdu. Se nähdään kohta. Tänään meillä on ruokana kuule pikku possubiffit. Mä luulen, että meidän grilli lämpää ihan hyvin kuule tossa. Työnnetään nuo hiilokset tästä tonne alle, niin eiköhän sillä päästä alkuun. Eiks niin? Ette ikinä uskottais hiukan ympäriinsä kävellessä, niin huomasin jotain tuon vedessä. Kuin voi ollakin? Mä tästä tiedä näkyykö tästä kameraa. Ei sitä välttämättä näy. Mut siellä se ritilä on tota. Voi saatana. Sehän täytyy noukkia sieltä. Sehän on saatava sieltä ja me otetaan se sieltä. Antakaa sekunti mun. Tää on nyt ihan rannassa. En ehkä koskaan kalastanut. Hyi saatana. Eikä se anta muuta kuin paiskata se tonne nuotioon ja katsoo tuleeko sit vielä. Tuleeko sit mitään? On meidän aika näästi. Alunperin se ei ollut kuin hiukan ruosteessa. Nyt meillä on yksi ongelma. Meillä on tossa tommonen, kun voisin kuvitella, aika kuuma kivi. Jos mä otetaan tosta vähän vettä. Testataan. Sihahtaaks tääkin jo? No kyllä se siitä. Täytyy saada se turvallisesti pois sieltä. Tää puoli ei oo kuuma. No on se niin saatana kuuma. Sitten pistetään vähän lisää puita tonne. Grilli saa mennä hiukan kuumenaa. Polttaa kaikki luteiden kuseet pois siitä. Se nyt ei ole niin hyvä kuin se oli viimeksi. Mut ei se sen paremmin tarvi ollakaan. Se saa siinä palaa ja vähän putsaa sitä sen jälkeen. Jollain kepillä. Alkaa näyttää ihan hyvältä. Mä vähän rapsuttelin tätä suurimmat rosket pois, et muistatte miltä se näytti aikaisemmin, niin paljon paremmin. Sinilevät on palannut pois ja kesken. Ainakin tähän missä grillataan niin on puhdas. Ja hiilostajat on ihan kohta valmis. Odotetaan, että viimeiset puut palaa tosta vekeen, niin pystyy rillaa. Makkaratkin on tuolla, ei makkarat, kun piffit on tuolla lähemmäs. Äkkiä pääsee. Katsotaan, meillä on akkua aika lopussa. Pistetään sinne nyt kuule piivi numero 1 ainakin. Ja piivi numero 2.
Katsota sen tuolta ruohomalla. Kyllä se ainakin lämmin on. Grillataan nää kaikki nyt kun tänne asti tullut tänne kotiin mitä vielä. Tein se puiset syömätikut tästä äkkiä. Mä luulen, että nyt on hyvä hetki kääntää piffit. Vähän täältä. Oi että! Oi että! Oo. Mitäs tämä? Joo, saa olla ihan hyvä. Tuo. Aika hyvä. Huiko? Moro. Tämän päiväisen grillaamisen jälkeen. Se on hyvä lähteä liikenteeseen silleen, että kamerassa on 30% akkuu. Jotain voit sanoa siitä paikasta, se on ihan hyvä, rauhallinen paikka. Ei sen näkynyt ketään sen muutaman tunnin, kun mä olin siellä ekana päivänä, eikä sit silloin toisena päivänä näkynyt oikeastaan ketään. Ruoka oli hyvä. Kukaan ei nähnyt, kun mä läsketin ne ruuat, mutta se ei ehkä haittaa. Ja mitä muuta. Istuinpaikat sinne täytyy vielä kehittää. Muuta kaikki hyvin. Ja niin onneksi Ritillä löytys. Ritillä on nyt piilotettu semmoisen paikka, mihin kukka ei löydä sitä toivottavasti. Tari onkin sitä taas sieltä ja vedestä. Ja joo. Eikä muuta. Ensi kertaa.